Jonkun pelaamaan. Ois tatseja, ois noppia, ois sääntökirja valtava. En paperin johtaja, vaan jonkun pelaamaan. Hyvät naiset ja herrat, voitte kaikki istutua nyt alas. Jos paikalla on henkilöitä, jotka eivät ole larppaajia, pyydän, että suljette silmänne. Ja nyt kun kaikki ovat sulkeneet silmänsä, jotka eivät ole larppaajia, pyydän, että larppajat, nouskaa ylös. Petturit! Petturit! Suon mulle me löydämme teidät rauhaisa ja monta pelaajaa. Suo immersio jouheva ja drama toimiva. Ois proppeja, ois boffoja, ois pelipaikka loistava. Suo mulle larppi rauhaisa ja monta pelaajaa. Hyvät naiset ja herrat, larppaat, voitte mennä alas nyt. Ja muut voivat avata silmänsä. Kuten huomaatte, meillä ei ole larppaajia keskuudessamme. No hyvä niin. Seuraavaksi, onko paikalla yhtään henkilöä, joka on järjestänyt konin? Jos on, nouskaa ylös. En kaipaa yhtään hiihtäjää, en tahdo nillittää. Mä toivon konitunnelmaa ja monta kävijää. Ois nakkeja, ois duunia, ois magic turnaus valtava. En kaipaa yhtään hiihtäjää, vaan tahdon järjestää. Kiitoksia, hyvät naiset ja herrat. Kuten huomaatte, orkesterimme on hieman tynkä. Onko tällä paikalla ketään? Valitettavasti nyt sitten, kun me ei olla sillä harjoiteltu muuta, niin... Hei, me siis oikeastihan meitä oli näin monta. Ja me ollaan harjoiteltu ihan teitä varten tämmönen tosi hieno biisi. Nyt täältä pitää olla, teettekö nenää yleisöön päin? Onko kaikilla soitin? Niin. Ei kun ylös pitää seistä, että teidän äiti ei siinä tee. Mikä tämä on? Se on vinossa sulla se. Ootahan näin, hyvä, no niin. Sitten ensin puhallatte. No niin, sitten 1, 2, 3. Eihän se ihan noin mennyt. Kiitos. Te yrititte parhaanne varmasti kyllä. Te olette ehkä paras yleisö mitä ikinä. Näkee, että tätä harjoitellut monta viikkoa. Kyllä. Te olette tähän asti meidän paras yleisö. Joo, tähän asti meidän. Oletko vetänyt keikkaa koskaan ennen? Ei. Mä oon nähnyt yhden kerran. Hei, te olette tämän illan paras bändi. Me varmaan tilataan joku parempi tänne kohtaan. Toistaiseksi. Oi jumalauta teiltä. No niin, sit on meillä oikeesti täällä yksi biisi vielä. Tämä kaikkien Taru Sormusten herrasta paneeli ollaan tehty tämmönen biisi. Mä tarvitaan vain jalalle. Me tohon, niin mä katon yllättäen. Varoitetaan nyt tätä. Ota vähän mä otan pienen kitaran kuitenkin sitten. Tää on pieni biisi. Se sopii sulle vähän paremmin. Tää on semmonen vähän, ei oo ehkä joululaulu, mutta tää on tarkoitettu kuitenkin kaikille teille, kun täällä ehkä joku on lukenut ja ehkä kattonut sen leffan. Ainakin puoliväliin. Oot silmän muuna huometon. Irlanda. Missä sun
silmää ripses on. Dirlan, dirlan, da. On rääpyttely mahdoton. Dirlan, dirlan, da. Siksi katsees verestävä on. Dirlan, dirlan, da. On hahmosi sun liekeissä. Dirlan, dirlan, da. On örkki orjat vieressä. Dirlan, dirlan, da. Ne valmiina on poistamaan. Dirlan, dirlan, da. Jos roskan pupillille saat. Dirlan, dirlan, da. Sä haluat sen sormuksen. Dirlan, dirlan, da. Natskuulit on sitä etsien. Dirlan, dirlan, da. Korunneet koko mantereen. Dirlan, dirlan, da. Sitä tajua mä en. Dirlan, dirlan, da. Jos saisitkin sen sormuksen. Dirlan, dirlan, da. Niin mihin laittaisit sä sen? Sori, että täytyy nipottaa, mutta tähän väliin pitää sanoa, että Sauronillahan oli siis Sormuksen sodan aikana fyysinen muoto ja se asuu siellä fucking mustassa tornissa. Ja se olisi voinut pistää sen sormeensa, mutta koska se oli armeijan bossman, niin se vaan niinku hengas Mutta siellä. Pekka, se halusi sitä sormusta myös myöhemmin, kun sitä jollain sitä pystyy. Niin ja Pekka, Oikeesti nimen haluat. elä nyt viitti. Me vahingolla sanotettiin. On okei, alter ego sanoo. Ulos tai Se oli hieno loppu! Jumalauta. Kelikään mun mielestä. Sä se kuitenkin poika. Sä oot ihana. Mä aina miettinyt. Älä sano. Yeah. Nyt vaikuttaa hyvältä. Nyt mä tarvitsin tähän. Voi kuitkut, täällä Se on on siellä liian sun vähän tilaa takana tässä tässä. talossa. Ole hyvä. Mä tarvitsin nähdä noin ja sit mun tarvitsin ottaa kitara kuitenkin sylissä, olisiko mahdollista. Jos mä haluat istua sille, niin sulla on mun jalka mun takana. Haittaaks? Ei haittaa. Mä milloin vaan haluaa sen rääkän soittaa, niin olkaa hyvä. Ja älkää mielellään liikuttako niitä tässä. Kovempaa! Ihanaa. Hyvä! Hei, noppa, pyöreä tai soikea, kumpikin on oikea. Hei, noppa, kriittinen tai kuolema, meistä tulee rumita. Hei, noppa, pyöreä tai soikea, kumpikin on oikea. Hei, noppa, eks vaan vain odottaa ryhmämme hahmojen uumuksissaan. Noppa, GM jo huohottaa, täytyykö luovuttaa? Ei milloinkaan. Eivät koskaan näkisi espaa, sit nopat viuhuvat seiniä päin. Ja koko partin tappanut GM pakenee paikalta paksilla näin. Noppa, kriittinen tai kuolema, meistä tulee ruumiita. Hei, noppa, pyöreä tai soikea, kumpikin on oikea. Hei, noppa, kriittinen tai kuolema, meistä tulee ruumiita. Hei,
Hei noppa, noppa, pyöreä tai soikea, kumpikin on oikea. Hei noppa, noppa, kriittinen tai kuolema, meistä tulee ruumiita. Hei noppa, noppa, pyöreä tai soikea, kumpikin on oikea. Hei! Kelpasko tää nyt sitten? Siitä meidän hahmosta. Taas se. Meidän hahmo. Meidän hahmo. Se hahmo. Jos Otatte mut pelaamaan, niin tahdon kertoa. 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 Nyt otitte mut pelaamaan, niin alan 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 kertoa. Loppu on mun vuoroni, en saakaan kertoa. Taas loppu on mun vuoroni, en saakaan kertoa. Taas loppu on mun vuoroni, en saakaan kertoa. Taas loppu on mun vuoroni, en saakaan kertoa. Poltittekos hahmoni, en voikaan kertoa. Taas poltittekos hahmoni, en voikaan kertoa. Taas poltittekos hahmoni, en voikaan kertoa. Taas poltittekos hahmoni, en voikaan kertoa. Ei loppuneet mun hahmoni, taas saadaan kertoa. Ei loppuneet mun hahmoni, taas saatan kertoa. Ei loppuneet mun hahmoni, taas saatan kertoa. Ei loppuneet mun hahmoni, taas saatan kertoa. Kiitoksia tästä, kun saatiin kertoa meidän hahmosta. Kun 3 riviä noita sanoja. Ja, no niin. Ihan niin haluatte. Ansan mä sain, toisen unohdin vain, kolmas rollasi ruiniin. Sille eks mä annoin yhden kerran. 4. myrkkyä joi, 5. sormuksen toi, viikon mieleeni maltoin. Mutta 6. päätti mun chausillan. 12 pelaajaa ne kuolee tänään. Kun niille antaa lupia ne saa hyppimään. Mun 12 pelaajani itkee perään. Ne roikkuu game screenis kiinni lähtee perään. Pizzoja tois, 8 rollata pois, peli meidän loppuu. 2 seuraavaa en tahdo muistaa. 11 lyö, päättyy fighterin yö, vielä 1 puuttuu. Perustorpat viimein kriteis loistaa.
kuolee tänään. Niille antaa lutia, ne saa hyppimään. 12 pelaajani itkee perään. Kun GM screenis kiinni lähtee perään. 12 pelaajaa ne kuolee tänään. Pullon juotuaan. Yhden tähden jallupullon juotuaan. Yhden tähden jallupullon juotuaan. Yhden tähden jallupullon juotuaan. Yhden tähden. Yhden tähden jallupullon juotuaan. Selvinpäin. Kutketetaan aina väliin. Se on kiehtovan keltainen sävy. Ehkä se on tarkoitus. Laskeutukaa alas hetkeksi siitä. Pekka, alas hetkeksi. Laskeutukaa alas. Ja mä voin tehdä sen enkärin, mitä tuossa aina odottanut. Onks tää? Ai tää on tää. Tää oli tää. Mikä se on se sointu, mitä? Tästä lähtee paljon muistoja. Tää on vaikeeta. Mutta ei se mitään. Mä vaihdan täältä hihaa, niin te voitte nousta. Siellä on tissejä, niin te voitte nousta siihen eteen. Ihan whenever. 1, 2. Yliopisto. Yliopiston kahvilassa on tiistaisin nörtin kolo. Siellä on koti ja siellä on peli ja nörtillä pehmoinen olo. Siellä on koti ja siellä on peli ja nörtillä pehmoinen olo. Tiutau, teekkarit soittaa taalolla. Roolipeli nörttisen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Roolipeli nörttisen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Kampajaan jos joskus saisin omat säännöt laittaa. Haaveilen, että ne joskus voisi kirjaksi asti taittaa. Haaveilen, että ne joskus voisi kirjaksi asti taittaa. Tiutau, tiuttaan, teekkarit soittaa taalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Ottaisin minä parisuhteen, jos vain jostain saisin. Speksit siitä laskisin ja täysin mallintaisin. Speksit siitä laskisin ja täysin mallintaisin. Tiutau, teekkarit soittaa taalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Syksyn tullen noppia ostaa fantsu-ekskursiolta. Roolipeli nörtti se sisällä istuu ja voittaa 1-0. Roolipeli nörtti se sisällä istuu ja voittaa 1-0. Tiutau, tittan, teekkarit soittaa taalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. Roolipeli nörttinen piilossa pyssyy kirkkaalla päivän vaalolla. En hahmo. Jami Martin Rollain sen Archer. Ja me, sen Archer. Alla rollat en. Ja. Alla rollat en.
Varsågod. Oj vad vackert, oj mycket kiva. Jättekiva. Sen Arcerero Evi alla, Evi alla, Evi alla. Sen Arcerero Evi alla, Evi alla, alla. Du med och jag med, du med och jag med. Och då bara GM så det att vi kan alla inte vara sen Arcerero, så vi alla måste rerolla. Blizzard! Yeah! Blizzard, hej! Okay, Magic Mission. 1, 2, 3. Magic Missilera sköter alla, sköter alla, sköter alla. Magic Missilera sköter alla, sköter alla, alla. Du sköt och jag sköt, du sköt och jag sköt. Och sedan, vi hade inte ställslattar, så vi måste sova sedan 8 timmar. Sover alla, sover alla. Sedan 8 timmar sover alla,